Tervehdys! Se olisi sitten tässä viikonvaihteessa syyspäivän tasaus, mikä on tunnetusti saanut nimensä siinä, että siitä, että paremman väen laseissa valkoviini vaihtuu punaviiniin. Syksyn merkkejä on myös hallituksen budjettiriihi, jonka hallitus pui kasaan yhdessä päivässä viime tiistaina. Ja tästä jäi elämään iskulause, että velkalaiva kääntyy hitaasti. No nyt menemättä siihen, että laivat itse asiassa kääntyvät nopeasti ja jopa paikoillaan, mutta pysähtyvät hitaasti, niin tässähän oli semmoinen uutinen tietysti, että merivoimille on tunnetusti tilattu 4 velkakorvettia ja velaksi on hankittu myös 10 miljardilla tai ollaan hankkimassa 10 miljardilla hävittäjiä, mutta nyt paljastui sitten semmoinen sotasalaisuus suorastaan, että näiden härpäkkeiden lisäksi meille on hankittu myös salaiseksi aseeksi velkareki. Venäläisen rekisterikilvin varustetut venäläisten yksityisautot on nyt päätetty pysäyttää rajalle niin Suomessa kuin vähän muuallakin Euroopassa. Ja kun tässä muutenkin on harjoitettu tämmöistä venäläisten vaikutuksen perumista tai hienommin sanottua kanselointia, niin muun muassa patsaita on kuskattu varastoon ja puistojen nimiä on muutettu, niin yksi vanha venäläisten temppu on kuitenkin jäänyt aivan liian vähälle huomiolle. Ja se on tietysti se, että pitäisikö perua venäläisten päätös siirtää pääkaupunki Turusta Helsinkiin. Ja jos pitäisi, niin kuka sen sitten hoitaisi? No jos ei turkulainen pääministeri tähän pysty, niin kuka muu muka? No, entisestä pääministeristä tuli mieleen, että SDP:n puheenjohtajalle Antti Lindtmanille on, kuten puoluejohtajille yleensäkin vaihdoksen yhteydessä, suositeltu tämmöistä kuvaannollista isän murhaa, jos entinen puheenjohtaja siirretään jotenkin syrjään tai sivuraiteille. No, nyt kun Helsingin Sanomat uutisoi, että Sanna Marin esiintyi muiden liberaalijohtajien kanssa Kanadassa, niin voisi tietysti kysyä, että eikö se nyt ole Antti Lindtmanilta jo kohtuuttoman kovaa toimintaa, että karkottaa Marinin suorastaan toiseen puolueeseen. Puola on väläyttänyt keskeyttävänsä tai lopettavansa aseavun Ukrainalle ja keskittyvänsä vastedes oman asearsenaalinsa rakentamiseen. No, nyt on arveltu, että tässä tosiasiassa taustalla olisi Puolan tulevat vaalit ja se, että ukrainalaisen viljan tuonti Puolaan ärsyttää puolalaisia maanviljelijöitä. No, viljaa tuodaan siksi, että sitä saataisiin Ukrainasta maailmalle ja Korkki TV kysyykin, että onko se nyt logistisesti ihan mahdoton ajatus, että se ukrainalainen vilja kuskattaisiin suoraan Gdanskin satamassa odottaviin laivoihin ilman, että sitä lastia puretaan Puolan markkinoille. No, jää nähtäväksi, miten tässä asiat etenevät. No, Helsingin jalkapalloklubi sinnitteli thessalonikilaista Paokkia vastaan Euroopan konferenssiliigan ottelussa ja alkuun helsinkiläiset menivät jopa johtoon. Tähän saattaa liittyä se HJK:n ovella tempaus, joka hämmensi kreikkalaisia, nimittäin HJK pelasi ottelun Kreikan lippuihin kääriytyneenä sinivalkoissa raidoissa siis. Tätä samaa temppuahan voi marraskuussa sitten kokeilla, pureeko se yhtä hyvin, kun vastaan tulee niin ikään sinivalkoista lippua heiluttava Skotlannin Aberdeen. Mutta sitä ennen ihmetellään syyspäivän tasauksen lisäksi sitä, mitä AY-liike ensi viikolla oikein kansakunnan iloksi keksii, ja siihen palataan viikon päästä.